Heti närppes. Varma närppes. Tää ei oo Fron närppes, tää Lon närppes. Mut tiedätkö mikä närppes on? Herpes. Aivan. Tää näytti ihan just siltä. Kato, kaveri on saanut uudet säännöt. Näytä. Siis se Maudis on otettu lippiskuva silleen, se lippis. Kato, Tomi on käynyt passikuvassa. Tomi on ollut kunnallisvaliehdokkaan. Passikuvan on pistänyt. Eikö se sydäntä? Kato toinenkin. Täällä on kaikki kunnallisvaltuutetut. Otetaanko tuo? Ei kun toi oli konsultti, toi äsken oli konsultti. Ihan sama. Täällä on huonot kentät. Antilla on vähän tommonen, oliko Ville? No herra isä. Niin nopeasti, älä nyt noin nopeasti sitä ohittele. No ei. Älä nyt. Ei ois kuvaa. Teolla on ollut kuva Rami. Kato Rami. Ramilla on ihana, kun sillä Ramilla alkaa tukka täältä puolesta välistä päätä. Sekin on tämmönen comb over. Ja sitten toi, että niiden pitää ottaa tuon auton ratista noita kuvia. Mä en tajua mikä siinäkin on. Mutta Ei voi keskittyä siihen ajamiseen. Niin, mutta miten tää on otettu, koska tää on niinku, täällä on oikealla puolella ratti. Mut Se on nimi kato Janne. Jesarilla pistänyt kato tälleen puhelimen ja sitten se on sieltä lätkinyt menemään. Niin sillä, ei mut oikeesti, tuolla oikealla puolella. Joo ei. Tanska teki Tätä. maa. Ei. No hyvänen päivä. Joo ei. Toi oli kyllä Se on muuten hienoa. Ei silloin parta. Ricky on aika, ota. Eiku siis Joo, Finland, Sven Sali, bändi, pyöräilylenkkeelle laskettu. Ja sit nää näyttää kuule siis silleen nää miljoonat. Kuka pelaa salibändiä, tunneks mä sen? Riky 33. Suomen jalkapallomaajoukkueen toivoa. Silloin parta. En. Se silloin parta, en tunne, ei oo mahdollista. Mistä Laitetaanko tälle ihan pienesti? katsotaanko matchi? No niin, Arilla on kuule semmoset suolasuihkeet tukassa. Onko Ari vai tukka korkeampi? Vessy kuule muutamaan päivään. On sitä eestä nostettu. Ja Miika on ihan ottanut tommonen hirveä. Facebookin perussetti. On kyllä, ei oo mitään kuvaa. Ei ole. Eikö? No nyt on kyllä. Ota, älä nyt niin nopeesti, kun tää kato, meidän pitää perehtyä. Se näyttää vähän ankalta. Tästä videon nimestä tulee, että somekonsultit arvioivat Tinderiä. Tinder tarjotaan Turussa. Joo ei. Janne on tommonen. Janne 30, niin mun mielestä Janne on Ja tää on hyvä, hienosti että kun näet skipannut kuvaa, niin 40 ja ääni 50 piikkaa koko ajan. vuotisisuuden. Varmaan 70 Janne on laskenut. vetänyt suoraan 50. Jannesta niinku toi 40 on niin nähty jo 30-sen. Ei toinen Janne. Oi. Seuraava Janne. Kato, Janne on käynyt lossilla. Ruotsin laivalla.